Se lähti perkele käymään ihan väkisin ihan itsestään, kun vähensi avaimet. Saatana, joo. Yksi kolmannen kone. Avarre sulla kannella, saatana. Kone käy ja kehrää. Koneella on laitettu 71 000 kilometriä ja 1,3 ja kori on ihan jees. Harrastajilla on digikameraa ja bensaakin on sen verran, että voisi melkein reissuun vielä heittää kyllä, että jeesus. Kuvaan on nyt vaihtaa, se on vähän huono. Huono akku, joo. Homma toimii. Oh, siinä peli. Lämmöt kunnossa. Kuoli väli. No. Joo. Siirretään auto tosta noin. No niin, mihin tässä mennään? Neljä vaihdetta. Se on vähän tämmönen lepsu. Se on varmaan kumi tyhjä. Pitää kyllä aikaa lepsu nyt kyllä. Se parantaa kyllä paljon kyllä ohjalla. Lähtee kumi vanteelta. Mitähän se kello näyttää? Okei, toi ota perkele. Jees. Se jumalauta meinaa on kyllä. Ihan tunnoton. Kyllä on ihan hidattelee meidän kääntöpaikka. Nyt on ruopi.
tässä jumalata kivi tossakin on saatava. Jumalata menee pohjasta läpi. Yes. Ei muuta kuin. Kyllä käydään.